väsynyt ja harmaa maa ja märkää lunta putoaa. Ja yli meren aution soi tuulen laulun lohduton. On huhtikuu, on vaikein aikamaan. On huhtikuu, on vaikein aikamaan. On huhtikuu, on vaikein aikamaan. Nyt kevät itkee luomistuskissaan. Oi tiedäthän, se voittain taistelun taas nostaa valti kansan lumotun. Ja kyyneleissään hymyy huhtikuu, käy päivä esiin, multa kirkastuu ja yli mullan kultaa vihreys. Soi ihmeellisen tuulen hengitys. Oi tiedät, hän ei kevät hyljätä. Voi ketään, joll on kevään ikävää. Ja kuitenkin se säikkyvä, se uusi hento elämä. Se joka puissa mullassa nyt sykkii kohti valoa. Ja jolle viima ulapan on niin kuin viesti kuoleman. Se pieno, joka palelee Ja värisee ja vapisee. Oi, jaksaako se yhä odottaa? Siksi kunnes auringossa herää maa ja yli mullan kuultaa vihreys. Soi ihmeellisen tuulen hengitys. Oi, tiedät, hän ei kevät hyljätä. Voi ketään, jolla on kevään ikävää. Oi, tietääkö se kaikkein viluisin sen vapahtavan, minkä minäkin. Oi, tietääkö se arka vaalea, ei kevään rakkaus voi sammua, ei yhtään ikävöivää päällä maan. Voi kevät jättää, oi ei milloinkaan. Ei ketään, joka kaipaa kylliksi. Sen tiedän, enkä sitä tietäisi. Oi tiedät, hän ei kevät hyljätä. Voi ketään, joll on kevään ikävää. Miiko Toiviainen, Riikka Hänninen. Kiitos.
Valmistuin teatterikorkeakoulusta vuonna 2000. Taiteellinen lopputyö oli musiikin säveltäminen Franz Kafkan Linnasta tehtyyn näyttämöversioon. Ja siinä soitti silloin 11-henkinen orkesteri, ja mä haluaisin nyt esittää tästä kappaleesta 2 versiota, tai siis 1 kappaleen, ja mä päädyin esittämään sen 2 versiona. Mä haluan ensiksi, te osasittekin jo poistua itse jo, kun teihin ei ollut budjettia tällä kertaa. Niin tämä ensimmäinen versio nimittäin noudattaa rehellisesti ja totuudenmukaisesti tämänhetkistä kulttuuripolitiikkaa ja rahoitusmalleja. Sen takia orkesteri poistettiin lavalta. Muusikoiden liiton kanssa ei oikein voi keskustella, ovat niin tiukkoja. Kappaleen nimi on Apulaiset. Seuraavaksi esitän samasta kappaleesta Apulaiset, toisen version. Tämä on se tapa ja se ratkaisumalli, johon nykyään teattereissa tavallisesti päädytään. Nyt meillä onneksi taas budjetti riittää. Pyydetään meidän kvartetti takaisin tänne lavalle. Ja minun kanssani laulamaan tulevat
Juha Ekola ja Aleksi Vasko